No niin, ja sitten on yksi päivän, ehkä voidaan sanoa se kohokohta, mitä ollaan odoteltu, nimittäin jokaisen ryhmän voittaja on nyt tulossa tähän Best in Show-osuuteen, ja katsotaan ensin esittely tähän viimeiseen ryhmään. Helsinki on yksi maailman suurimmista koiranäyttelyistä. Näyttely Kaunein koirahan on sellainen spektaakkeli yleensä. Näyttelyn kauneinta arvosteltaessa niin suurin tunne tuomarille on varmastikin nöyryys ja kunnioitus. Niin se on valtavan suuri kunnia. Koen todella suurta ylpeyttä siitä, että saa kunnian tehdä näyttelyn parhaan, valita näyttelyn parhaan koiran. Näyttelyn kauneimman koiran arvosteleminen on erityinen kunniatehtävä varmasti kaikille ulkomuototuomareille. Mitäköhän liikkuu mielessä, kun bissi ja tuomari menee tekemään? No kyllä se on valtavan jännittävä momentti. 10 parasta ryhmävoittajaa seisoo siinä edessä, saapuu kukin areenalle, niin niitä on todella ilo katsoa. Siinä on monen ammattitaitoisen tuomarin panos mukana, ennen kuin nämä 10 on sitten juuri minun edessä. Se, että siellä 10 kauneinta koiraa seisoo rivissä arvosteltavana, niin se on upea tunne. Siinä on sillä hetkellä ehkä 10 maailman parasta koiraa. Toisaalta myös siinä on monien taitavien kasvattajien, kunnianhimoisten kasvattajien taidon näyte. Ja hyvin monen harrastajan, koiran omistajan, koiran esittäjän yhteistyötä. No, bisvoitteen tekee karisma. Näyttelyn kauneimman arvosteleminen on monesti kiinni pienistä yksityiskohdista. Ja se koira, joka esiintyy parhaiten, joka on rotumääritelmän mukaisin ja parhaassa kunnossa, kyllä se pistää silmään sieltä. Bis-voittaja, sillä täytyy olla täydellinen päivä. Ymmärtää, että jotain suurta on tapahtumassa ja sen huomaa kyllä koirasta hyvin herkästi. Ihan niin kuin missikisoissa se pitää näkyä, kun se tulee ja sillä on semmoinen oma ryhti ja se vaan tulee ja näkee ja voittaa. And now I have a great honor to ask Paul Stanton from Sweden to judge our best in show. Welcome. Välkommen. Ja ensimmäisenä tulee sileäkarvainen Collie. First in, group number one winner, Collie Smooth. A short-coated version of the Collie Rough. Kakkosryhmä, group two, Bullmastiff. And then the Bedlington Terrier. Unique breed. And a lamb-like look about it, but don't be fooled. Ja ryhmä neljän voittaja, lyhytkarvainen mäyräkoira, Dachshund Standard Short Haired. Simply as best. Norwegian Boohund. Ryhmä 5, group number 5. Group number 6, Suomen ajokoira, Finnish Hound. Group number 7, ryhmä 7, Englannin setteri, English Setter. Group number 8,
flat-coated retriever, sileäkarvainen noutaja. Iso villakoira musta, poodle black. Group number 10 vinttikoirat, greyhound, englannin vinttikoira. Ja nyt voi taas valehtelematta sanoa, että tässä on Suomen ja koko Euroopan parhaimpia koiria. Sileäkarvainen kollie, Collie Smooth. Sociable, easily trained family dog. High intelligence and eagerness to please its owners. Bull Mastiffi. Se polveutuu vanhasta englantilaisesta mastiffista ja bulldogista, ja pääasiallinen tehtävä on ollut olla vahtikoirana. Bull Mastiff evolved from the old English Mastiff and the Bulldog, and primarily used as a guard dog, and in olden times to help the gamekeeper. Voimaa ja vahvuutta. Then it's the Bedlington Terrier, Bedlingtonin terrieri. Intelligent and good-tempered companion with a strong sporting instinct and affectionate nature. Sitkeä pieni koira. Eloisa, rohkea ja täynnä itseluottamusta. Bedlington Terrier. Ja sitten tarkastelussa mäyräkoira. Smooth standard Dachshund. The Dachshund has been known since the Middle Ages. Dogs were constantly bred, which were specially suitable for hunting below ground.
Ja sitten on vuorossa norjalainen Norwegian Boohund. Said to be an excellent family pet. Also may be called a people dog. Enjoys any activity with the family. Affectionate and naturally gentle. Almost smiling a little bit, if you ask me. Norwegian Boohund. Suomen ajokoira Finnish Hound. Kotimainen Suomen suosituimpiin rotuihin kuuluva koirarotu, jota käytetään lähes pelkästään jäniksen tai ketun ajometsästykseen. The Finnish Hound is a native breed and one of the most popular dog breeds in Finland. It's used almost solely to hunt hares and foxes. It works independently, tracking either earth or airborne scent and will pursue game and back persons. Finnish Hound. And the winner of group number 7, ryhmä numero 7, English Setter, Englannin setteri. Strong-willed, but also gentle. Very active and energetic. Intensely friendly and good-natured. Pointing dog from Great Britain, the English Setter. Sitten ryhmä numero 8, group number 8. Sileäkarvainen noutaja, flat-coated retriever. Englannissa tuli suosituksi ajometsästys, joka asetti koiralle hieman erilaiset vaatimukset. Sen oli stressaantumatta kestettävä runsat ammunta sekä lintujen pudotukset. The flat-coated retriever is gun dog breed originating from the United Kingdom. It was developed as a retriever both on land and in the water. It is an active, multi-talented bird dog with a strong desire to please people. As you can see. Flat-coated retriever. Ja sitten ryhmässä numero 9 voittajana oli villakoira, winner in group number 9, poodle, which is a standard poodle black, eli iso villakoira musta. They say it's highly intelligent, energetic, and sociable as a breed, but requires both physical and intellectual activities. Very known for its loyalty as well, and a good learner. Thank you.
Standard Poodle. Iso villakoira. Group number 10. Ryhmä 10. Vinttikoirat Sighthounds. Englannin vinttikoira Greyhound. Asiantuntijoiden käsityksen mukaan englannin vinttikoira on peräisin Lähi-idästä. Sitä on kuvattu jo muinaisten egyptiläisten hautojen seinäpiirustuksissa. Expect, although not unnamed, consider that Greyhound could have had its origin in the Middle East. Drawings of Greyhound type has been found on walls in ancient Egyptian tombs. Englannin vinttikoira Greyhound. Vielä viimeiset silmäykset. Siinä 10 valioluokan voittajakoiraa. Ja sitten kättelyt. Ja tässä vaiheessa koirat poistuvat. Ja ensimmäisenä lähtee ryhmä numero 1 voittaja, sileäkarvainen kollie Timonan Veronica Velvet. Ryhmä numero 2, Bulma Stiffi Libranis High Performance Alsonso. Ryhmä numero 3, voittaja Bedlingtonin terrieri Len Show, Metti Surprise at Glare. Group number 4, lyhytkarvainen mäyräkoira, Tuckstorm Pauline. Ryhmä numero 5, group number 5, Boohund, Norwegian Boohund, Kimuras Leonora. Group number 6, Suomen ajokoira, Finnish Hound, Sakkemäen Helmi. Ryhmä numero 7, group number 7, Englannin setteri, Blue Baltics, Ultrasonic Bullet. Group number 8, sileäkarvainen noutaja, Flat Coated Retriever, Castle Rock Simply Magic. Group number 9, ryhmä numero 9, villakoira, iso musta,
Damaya Hafish, copyright woman. Gruppnamen 10. Englannin vinttikoira, Greyhound. Salgrace Elite Albel et al. Ja sitten kutsutaan palkitsijat paikalle. Tervetuloa näyttelytoimikunnan puheenjohtaja Kari Järvinen, Suomen Kennelliiton hallituksen puheenjohtaja Helena Suni sekä Lähi-Tapiolan yksikön johtaja Matias Ruponen. Eli Royal Canin Finland Oy:n Pro Manager Laura Honkokin liittyy joukkoon. Anteeksi, mun moka, Laura. Ja hyvät naiset ja herrat, Best in Show neljänneksi. Fourth comes Bedlingtonin terrieri, Bedlington Terrier, Lent Show, Metti Surprise at Glare, owner, omistaja Elena Pyktar. Ja Best in Show 3, third, Bullmastiffi, Libranis High Performance Alonso, omistajat Viivi Alaluusua, Imran Durani ja Satu Timlin. Onneksi olkoon, congratulations! Ja toisen sijaan, second comes, villakoira, iso musta, standard poodle black, Damaya Hafish, copyright woman, omistaja, owner, Charlotte Sandel, and ja Zuleika Torrealba. Lämpimät onnittelut. No niin, oletteko valmiit? Best in Show, voittajanäyttelyn Best in Show 2015 on sileäkarvainen noutaja, Flat Coated Retriever, Castle Rock Simply Magic, omistaja Annette Duren. No niin, ja suukot poskelle. Niin. No niin, ja näin on toinen pitkä päivä, erittäin antoisa sellainen, päättymässä. Vielä otetaan kuvia voittajista.
On ollut äärimmäisen mukavaa tutustua tähän maailmaan. Se on ollut minulle ensimmäinen matka, oikein viimeisen päälle ja reilusti voidaan sanoa. Kiitoksia kaikille, jotka ovat olleet rakentamassa tätä näyttelyä ja kaiken kaikkiaan näitä päiviä täällä messukeskuksessa. Nikke, nyt kiitämme myöskin Laura Lehdistö, mutta hänen toisella puolella Jimmys Kolaa. Jimmys Kolaa. Meidän mahtava orkesterimme. Jussi Mikkola ja hänen porukkansa, jotka Niken mukaan tänään on soittanut hyvin sensitiivistä musiikkia. Mä sanoin jopa sensuellia musiikkia. Kiitoksia oikein paljon teille kaikille. Kiitos mukavaa. Hyvä yleisö ja menkää kotiin pitämään huolta rakkaista koiristanne ihmisen parhaista ystävistä. Kiitoksia. Kiitoksia.